Ruotsissa olit juuri pari viikkoa sitten. Olin sielläkin ja vähän muuallakin kierrellyt tässä. Mä teen tällä hetkellä semmoista vuolaa konserttikokonaisuutta, jossa on tota ranskalaisia chansoneita. Toki mä oon laulannut niitä useamman vuoden jo, mutta nyt on aika tiheä tämä kevät tässä näin. Että. Miten Ruotsissa kolahti chansoneita? No joo, ne kolahti kyllä. Ne on kolahtanut muuallakin, että mä oon saanut viime aikoina niin sanottuja standing ovations, eli niin kuin, että yleisö nousee niin kuin seisaltaan taputtamaan. Ja se on tavattoman koskettavaa, koska silloin tuntee sen, että jollakin tavalla koskettanut vastaanottajan sielua. Joo, varmasti. Sä oot vuosikymmeniä koskettanut vastaanottajan sieluja. Silloin vuonna 1976 sait Pariisin oopperaan kansainväliseen maailman keskipisteeseen, tanssikeskipisteeseen kiinnityksen. Se oli iso sensaatio, että nuori 26-vuotias sinne palkattiin. Miten nämä Pariisin vuodet, niin mikä siellä oli parasta? No tietysti siis muuttaa Helsingistä silloin, opera toimii Aleksanterin teatterissa ja se näyttämö on minimaalisen pieni verrattuna Pariisin operan näyttämöön, niin se oli niin kuin semmoinen jo tajunnan räjäyttävä muutos niin kuin koko elämässä. Ja tietysti sitten ne kasvatti mua myöskin niin kuin taiteilijana ne vuodet työskentely Carolyn Carsonin kanssa, ja eikä pelkästään Pariisi, vaan myöskin sitten ne laajat maailman kiertueet, joita me teimme silloin. Niin voisi sanoa, että niiden vuosien aikana kasvoin taiteilijaksi. No varmasti. Vuonna 1982 olit palannut Pariisista. Tämä oli myös hauska lehtisitaati. Okay. Sinulta kysyttiin haastattelun lopussa, että millaista elämää vietit Pariisissa, niin sä vaan vastasit, että se on yksityisasia. Ei muuta kuin. Mitä sä oot siellä Pariisissa? Millaista elämää sä on ollut? No, se oli intensiivistä elämää, tietysti se keskittyi paljon siihen. Niin kuin. Mutta on tietenkin, elämään liittyy myöskin sellaisia asioita, joita ei raportoida kaikille. Ja mä en ole tilivelvollinen kaikista tekemisistä. Niin. Aivan, se on tyylikästä jättää tämmöinen tietty yksityisyys. No myöhemmin sä palasit Suomeen ja olit ison maailman tähti siinä vaiheessa, nähnyt todella paljon. Niin miltä se tuntui nyt sitten Suomeen palata? No palaaminen oli, se oli hyvin motivoitua, koska mulla oli semmoinen olo, että se mikä mahdollisesti on tarttunut mukaan, niin mä haluan tuoda sen sitten myöskin Suomeen. Ja mulle avautui silloin heti niin kuin hieno tilaisuus johtaa 9 vuotta Helsingin kaupunginteatterin tanssiryhmää. Niin. Että se oli niin kuin, se oli hieno takaisin tulo. Ja sitten sen jälkeen siirryin 10 vuodeksi Suomen kansallisoopperaan, kansallisbaletin johtajaksi. Ja nyt viimeiset 10 vuotta olen sitten toiminut Kuopio tanssi- ja soitaiteellisen johtajan. Että mulla on ollut aina semmoisia tehtäviä, jotka on ollut riittävän niin kuin kiinnostavia ja niissä on ollut erityinen paikka niin kuin toteuttaa sitä käsitystä ja näkemystä, mikä mulla on tanssitaiteesta. Niin, eli Suomi ei mikä, miltä tuppukylältä on tuntunut? Ei suinkaan. Mulla on täällä... Tosi mä joskus kyllä kaipaan silti semmoista niin kuin pariisilaista atmosfääriä ja semmoista respiree, että voi niin kuin hyvin hengittää sillä hyvin niin kuin vapaasti. Kyllä. Että ei ole aina siinä just siinä kaikkien silmän alla. Niin, sä oot semmoinen silmäterä kyllä varmasti, minne meet. Täällä jatketaan tällä sitaattilinjalla, niin okay. Vuonna 1987 Suomen Kuvalehden haastattelussa sä mainitsit liittyen tähän, että miten sun teokset on sulla kanava purkaa sun semmoista eroottisuutta ja seksuaalista energiaa, niin tai mun mielestä hauska sitaatti. Jos tätä mahdollisuutta ei olisi, voi olla hyvinkin, että räjähtäisin rikolliseksi kenties. No, minkä rikollisen ehkä... maailma sinussa menee? No en tiedä, mutta mä tarkoitan ehkä sillä, tai olen silloin tarkoittanut sitä, että siis se sisäinen välttämättömyys ilmaista jotakin on niin suuri, että jos ei se olisi löytänyt sitä oikeata kanavaa, niin se olisi voinut niin kuin kanavoitua jotenkin väärinkin, että se energian purku olisi tapahtunut jossain väärissä kanavissa. Mutta on kiitollinen, että mulla on löytynyt niin kuin ne oikeat kanavat toteutumaan. Ottaa niitä aivotuksia. Mistä sä oot saanut sen rohkeuden, että et sä ryhtynyt rikolliseksi, on kuitenkin ehkä vähän helpompi ryhtyä kuin mennä ihmisten katseltavaksi? Mä en usko, että sekään on niinku helppo valinta. No ei. Kuitenkaan. Jotain sivoja olisit keikannut tässä 30 vuotta välissä. Niin. No se on vaan ehkä joku semmoinen, niin kuin sanoin jo, että sisäinen välttämättömyys, mikä ihmisessä on ilmaista itseään, että se on se tapa, jolla sä sitten niin kuin toivot saavasi niin kuin yhteyden niin kuin toiseen ihmiseen. Ja siinä on jotain myöskin semmoista selittämätöntä, että ei voi aina, niin kuin, joskus ne motiivit löytyy vasta myöhemmin. Sitten sen jälkeen, kun on tehnyt jotakin, niin löytää ne sisäiset motiivinsa. Aivan jälkeenpäin.
No mitäs, mä oon miettinyt sitä, että kuinka isoa vahinkoa me ollaan tehty täällä Pohjolassa, kun tanssi on jotenkin marginalisoitu niin, että sitä kehdataan tehdä vaan kännissä. Et tuolla etelämaissa monessa paikassa niin tyypit tanssii, kun ne kokkailee ja on koko ajan jotenkin svengi päällä. Mä en olisi ihan tuosta ihan tota samaa mieltä, että se olisi marginalisoitu, koska viime kesänä esimerkiksi, kun mä kuulin Porin jazz-festivaaleilla, niin vastaan tulijat alkoivat tanssia mulle kadulla. No kai, kun ne sut niin, näkee, niin kuin niin, mäkin. Mutta sehän on fantastista, jos saa niinku tommosen luovan voiman niinku ilmestymisellään ihmisistä ulos. No totta, juuri. Ne alkaa heti tanssia niin kuin siis sillain, ja kysyy pisteitä sitten. Että se on esimerkki. Niin. Mutta tietysti tanssin asema on muuttunut vuosikymmenten aikana, kun mä oon 4 vuosikymmentä ollut tässä tanssimaailmassa, niin se on muuttunut hyvin paljon. Ja mun mielestäni ilmapiiri on tullut hyvin paljon avoimemmaksi ja suvaitsemammaksi ja erilaisuutta hyväksyväksi. Jopa mies voi tanssia. Kyllä. Ja. Miehet ovat aina voineet tanssia. Kyllä. Sut tunnetaan paitsi tanssijana ja koreografina, niin nykyään myös laulajana. Mm. Näitä mainitsit alussa, että chansoneiden, mä lausin sen aina väärin, chanson, oui. Chanson. Voilà. Oot esittänyt näitä Voilaa konserttikiertueella, oot kiertänyt eri paikoissa. Ja 7 eri maata käynyt. Aivan jo tässä vaiheessa. Ja siellä etsitään kadotettua rakkautta. No joo. Mistä se rakkaus? À la recherche d'amour perdu. Tavallaan, että mä oon jo riittävän vanha, että mä oon kadottanut jo monta rakkautta. Että, tiedän, mistä puhun. Ja ne on lauluja, jotka on jäänyt iholleni vuosien varrella, ja sen takia mä haluan niitä tulkita. Ja ne on pääasiassa ranskalaisia chansoneja, ranskan kielellä esitettynä. Toki mun myöskin pianistini Jari Hakkarainen säveltää mulle lauluja, ja tältä pohjalta. Ja nyt ensi kesänä Kuopio tanssia soi siellä, Jorma on taiteellisena johtajana, niin siinä on tulossa muun muassa afrikkalaisten tanssima joutsenlampi kesäkuussa. Dada Masilo, kannattaa lähteä katsomaan. Sinne katsomaan Kuopioon kesällä. Ja nyt sitten, jos haluaa kuulla chansoneita, niin Jormaa voi nähdä draamakonsertissa. Milloin se oli seuraava Itä-Helsingissä? Seuraava on keskiviikkona Stoassa. Ja sitten on Vaasan kaupunginteatterisen sunnuntaina, ja siitä mennään sitten eteenpäin.